moikka. Hyvä. Kuka siinä pelaa? Jalkojen välissä, niinkö? Hei, Mikko! Oho! Oho! Oi, hyvä! Et saa kiinni! Et saa kiinni! Vilho, oota. Hyvä Veikka, anna mennä, anna mennä! Pois. Ne on pakko meitä. Meen. Kahvi. Ota sieltä kahvimuki. No seisomaan niin sä saat sen helpommin. Anna mullekin sitten kahvi. Nousi siitä vaan. No niin, nousi. Kyllä sä pääset. Pidät kiinni vaan siitä. Hyvä. Nyt anna isille kahvimuki. Onko se sun? Ylätytkö siihen toiseen? Kiitos. Juot sä seisalta. Laita se näin päin. Nyt. Oho. Käy. No istuppa sitä nyt sinne. No niin. Onko hyvä? Katsotaan. Hei, hyvä Vilho. Apu! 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 Ota yksi hörppy ja sit Veikko. Yksi hörppy. Sitten on Veikko. Noin, hienosti.
Hyvä, kiitti. Taas, nyt se pääkkö. Otetaan ensi kerralla Vilholle oma. Vilho, kuuntelepa. Otetaanko ensi kerralla sulle oma kuulo? Vilho.